minister bollar den till en andra. Min uppfattning är, så som det sades, det måste finnas någonting om det här i regeringsprogrammet. Vi måste ha en lösning som kanske innebär i någon situation att vi har färre men bättre stipendier. I Finland idag har vi i förhållande till OECD-länderna det största antalet forskare per invånare. Ehkä ratkaisu on siinä muun muassa, että stipendin laatu voi parantua, jottei teidän käteen jäävä osuus pienene, mutta että pystytään rahoittamaan paremmin itse sosiaaliturvaa. Minun vaaliohjelmassani on myös muuten kulttuuriseteli ja kannatan lämpimästi myöskin, että saamme enemmän tukea kulttuuriin ja moniin hyväntekeväisyysjärjestöjen verovähennysoikeutta laajentamassa. Toivottavasti jaksamme taistella tämän yhteisen asiamme puolesta.